Moikka! Tää seuraava juoma on erittäin yksinkertainen. Valmistetaan 5 niistä, eli mä oon suomennettu se pörriäisen polven. Älkää nauretussa. Ensimmäinen ainesosa on hunajasiirappi. Eli käytännössä ilman hunajaa, jota on vähän ohennettu vedellä, että saadaan sekoittua paremmin. Sen jälkeen me laitetaan meidän sitrusainesosa. Tällä kertaa tietysti sitruuna. Hunaja ja sitruuna toiveen valitettavasti. Ja sitten meillä on meidän päänäyttelijä, meillä on beef bitter gin, jota me käytetään tällä kertaa sen takia. Tää juoma ajoittuu 1900-luvun alkuun ja silloin ginit oli tyypillisesti semmosia ihan katajaisia. Ja beef bitter gin on yksi, joka on vielä pysynyt siinä makuprofiilissa aika hyvin. Sitä laitetaan tuplasti sen verran mitä noita äskeisiä. Ei haittaa jos vähän lovattaa. Sitten sheikataan tää juoma yhdellä jääpalalla. Meillä on täällä valmiiksi viilennetty lasi, johon me yksinkertaisesti tuplasiitetään tää juoma. Ei kolista.